valmistumme taistelumme näin alkamaan. Vain ihmiset voi, jotka kirjat loi. Siis laulelessa vain Karoliina, niin laulellen sä työstä löydät varmaan hauskuuden, kun reipas laulu soi. Askel kerrallaan toiveitteeni tiellä, minne johtaa polku tää. Kaukaa menneestä kukaan voisi, vaikka laulaa missä taika oisi, ja ne pitkään mulle tarinoisi. Vaan kun tunnen sun, käy luokseni vaan. Haaveissain kaikki nämä vuodet, tornistain hiljaa katsoin, näin mä vain. Mä lupasinhan löytää tien sun rakkaimpani luo. Ain täältä ikuisuuteen. Se on kuin yö, joa mun se jännittää. Öisin uneksit ja kuljet toiseen maailmaan. Tiedän, auttaa mua, tahdot vaan. Mä yksin oon, mut vapaa elämään. Pois menen nyt ja palaa lämpimään. Äiti valmistaa ja laittaa, isä ristan kotiin tuo. Minun täytyy vettä kantaa. Yhteinen on tie, onnen matka vie. Seuraan sydäntä. Laulan vain hymyillen. Päivä paistaa ja näen auringon. Sen luonasi on. On veljiäni sade sekä tuuli. Ja ystäväni luodut metsien, on kaikki täällä yhteydessä kaikkeen. Suureksi, suureksi, minun tulee nouta vettä. Tiedä en, jos kuulet lainkaan, on rukous hiljainen. En tiedä minne rukous kuuluu. Mustalaisia. Ensi kertaa ikuisuuteen, mä tajuan vihdoin tän. Ensi kertaa ikuisuuteen, yhdessä me selvitään. Me voidaan palata kotiin yhdessä, pelko kauas kaikotkoon. Ja uuden suunnan, jos päivää toi, niin kestääkö mitä uudekseen vaan? Mississipin suistomailla tää kaupunki lepää. Naisten kauneus on verta vailla ja miehet niistä pitää. Ei käy, ehei, valhe tunne se on. Mun huijaa sulle ainuthan on. Se on klisee, rakastaa mä en saa. Tämän hetken olen mä. Uusi kotini on meressä. Nää pyörteet ja virtaukset huumaavat niin. Voin valssata näin vaikka ikuisuuksiin. Mä löydän seikkailuni jostain kaukaa. Niin toivon onnen löytyvän. Minä joskus löydän hän. Alle heijastuksen näen ymmärtää en saa. Sen tuntee. Olen kulkenut jo pitkälle. Olen päässyt kauas. Olen oppinut ja ymmärrys kutsun tuntee. Rukoukset yö.
sydämissä laulu soi. Toivon mä vaan, että vielä saan luoksesi päästä sun maailmaan. Unhoitaen. Hän välttelee ja salaa, en voi mä käsittää. Miksi ole ei se kuningas, niin on hän syntyjä.